God damn it, Kojima! Vitun lauta, että sä et oo nuo huono pelaamaan. Yep. Red hot. Miksi ei äijät ole paikallaansa? Red hot. Okei. No? Okei, sä pidät sitä aika hyvin. Nyt oli hyvä paikka. Nyt oli huono syöttö. No joo. God damn it. Jep. Hyvä sulle. Joo, justiin näin. Ei näin. Tai just sitä, mitä mä en hake. Aijaa, mä syötän sulla, mutta mä oon tottunut Rocket Leagueissa toki tähän, että mä pelaan vähän niinkun... Tiedätkö molempiin suuntiin ja sitten mä vaan katon, että mikä tarttuu. ei näin. Okei, tuolla oli kyllä nöyhtään. Nöyhtään en. Ja sitten sinne lähdetään taklaamaan niin sanotusti henki pois menetelmällä, ettei. Ei mitään muuta väliä kuin tappakaa! Hei! Mä oon pasifisti tässä! Joo. Okei, nyt se noin. Joo, ja ei sun tarvi mulle ainakaan kertoa ohjeita. Nyt oli kyllä aika hyvä pysäytys. Oliko? No paitsi vai? Mikä? Vähän odotukset laulaa. Ai jaa, tuut päälle vaan. Tartari! Okei, mä yritin liikaa. Fogel's such a creative player. He's always looking at the next way through the traffic. Tries to keep move there but can't complete. Kuetsä tuu? Mä menin jo, mutta mä en syötä. Ei, mulla nuonteen! Here they come! Uncome! Joo, vittu, koittakaa edes selvitä! You gotta find your place among the devils! Eihän. Tappakaa! Ui, mikä ettei mene? Mikä ettei menisi? Mä syötin sen sulle. Ai. You gotta find your place amongst the devils. Vittu! Nyt oli. You gotta find your place. Yep. Mä vähän jäljessä, kun mä join kalja. Ai, tässä loppuu aika. Ei mulla vaan. No niin. Okei. Aivan puhdasta peli. Oli. Se kyllä... Se päättyi mun maalivahdin syöttöön. Mulla oli täys lupa niinku, tappaa se peli tavallaan. Ei se haittaa. No siinä näkyy tilastokin, että aika vähän tapahtuu. Näinkö mä syöttämisen 18? Ha!
Ei noin voi tehdä! With my devil. Mikä fysikaalait sulla? Ai pitkä vai? En mä nää... Oikeastikko. Nei. Inte! No en minä jaksa! Tapoin. En. Minä mun pelaa. Mikä vittu? No en minä jaksa! En oo. Ai saa! Minä se kiekko on itse? No mä vittu törmäsin sun maalivahtiin. Okei, okay. Right on, brother. Ai minä ainakaan tajuu! Mikä vittu tämä? Eikö ollut paitsio vai? Pyrkelee. Vielä tämän poikki on. Dry cycle. You gotta find your place amongst the devils. Ka! Haluatko sä nää? Oh fuck! Pidetään oma pilkkana täällä. Tuo oli kyllä... Ei se ollut ketään! Jäinkö maalivahti yksin vai? Taisi jäädä joo. Joo, taisi jäädä tuossa kohdassa. Tuu! Oh Lord, have mercy on my soul! Nyt oli kyllä. Sä varmaan luulit. Itse asiassa sä varmaan luulet vieläkin. Mitä vittu? Wow. Okei, mä mokasin. Joo, okei. Jesus, okay. Christ! Se heräs. Jesus. Sä luulet varmaan voittaa. Itse asiassa mä tiedän. Täs. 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 Mitä vittu? Eihän oo. God damn it, good human! Vitun lauta, että sä et oo nuo huono pelaamaan. Sorry. Nyt oli aika surullinen laukaus. Vitu! Et sä nyt nuo mulle tee! Mitä viku... Vikuna? Mikä? Voi pirnales! Mikä? Hei! Ei noin perus! Älä nyt jaksa! Alkaa tuloja vahingossa. No mitä helvettiä? Oi! Ui! Ota nyt vittu lauki! Pumperkele ja... Et sä vittu millään kerkiä tää. Sä kerkäsit ton. Ei vittu voi ottaa. Joo, hyvä. Ei saatana voi mennä sinne. Voi persee. Okei. 2-0. Eikö niin? Mä en oo saanut kyllä paljon painetta. Enkä mä nyt oo saanut kyllä tilastojakaan, niin kuin, ei sehän ajan karmi vaan. En mä sillä meinän. Tehny vittuhun siitä jo. Wow. Meksä vittu? Wow. Älä nyt saatana! Aha. Wow. Wow. Hyvä. They've had their skating lights, and they're stealing pucks all over the place. To the low slot!
En rupia ääres. Mä menetin jo yhden maalin tuolla. Mä tarvin nyt niinku jonkun järjellisen hyökkäyksen. Okei. Eikä lähe. Hetki, ei oo mulla, ei. Joo, mä ajattelin kai sitten ei mulle kyllä. Tapu. Mutta minkä teit? Hienosti vihelle. Minkä teit? Hienosti vihelle. Mutta minkä teit? Saatana. Boom! Oh lord! Oh my god. Niinku tähänkö tää ratkia? Ja niin vaan voi. Slam. Ei. Ei. No niin. Puljujärvi. Hyvä Suomi. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Piti mennäkin, mutta mitä vittua? Mutta onko toi oikeesti hyvin pelannut? Niin sitä mä en muista. En tiedä, mutta oli hyvä setti. Aha. Se varmaan kuoli. Musta tuntuu näin. Mä en oo saanut mitään vaaraa. En sitten saatana mitään vaaraa. Ei vittu mitään. Musta ei ollut haittaa. No se, siellä on muuten setti. Oho! No niin. Jesus Christ, mä otan turpaan täällä. Ja sitten niin luja. Ei oo enää mitään. Siellä meni jo haavoittunut pelaaja. Joo. Jesus Christ. Ai, Jesus Christ. Joo, mut hakattiin tässä. Ihan täysin. Huh. Nyt on mukava odottaa sitä 2-4. Niinpä. Ihan kamalat nämä mun tilastot, ei siitä ole, ei niinku mikään ei auta. Pöhönäs selvinpäin, mä en näitä supia selittelemään, kyllä mä hävisin tämän niin surkeasti.